Teurastaja tässä, terve. Muutamia kiekkoja on taas ilmestynyt tänne ja sitten on tullut yksi kirjekin postissa, niin voitaisiin tehdä vähän tämmöistä unboxing tyyppistä videota tässä välissä. Mulla on täällä tämmöisiä lisäksi tämmöisiä kiekkotelihneitä. Kun sitä kuitenkin kysythän, niin minä sanon, että ne on tämmöistä Metaltexin nimistä tuommoisia niinkö lautastelihneitä. Ja tässä on halkasia 18-26 senttisille lautasille, eli kiekolle just aika mukava. Niin vanha tuohon niitä kiekkoja sitten samalla esille, kun käyhän niitä läpi. Mutta joo, katsotaanko ensin tämä kirje, mikä tämä on tullut. Mä tiedän, että tämä on tullut Rovaniemeltä ja sen on lähettänyt mulle Halosen Jani. Ja täällä lukkeekin lähettäjä DGFG ry, eli Do Good Feel Good ry Rovaniemeltä. Ja sieltä Jani otti yhteyttä ja kyseli, että tehtäisikö teurastajalle tuommoinen 3D-tulostettu markkeri, eli mini niin sanotusti. Ja nyt tämän aukasin ekaa kertaa ja nyt nähdään, että täällä on kaksi markkeria. Katsotaan, minkä näköisiä ne on. Ensimmäinen paljastuu täältä tämmönen. Väri on harmaa ja niin kuin nähdään, niin siinä on teurastajan logo. Ja tämä on tämmönen läpi menevä, eli tästä mahtuu sormi tai mikä tahansa näin läpi. Eli tämmönen markkeri. Vanhaanko se tuohon, niin näkyy. Elikkä Halosen Jani löytyy varmasti ainakin tuolta Facebookista ja Messengeristä. Jos teistä tuntuu, että haluaisitte saada tämmöisiä kustomoituja markkereita, niin sieltä saa varmaan tilattua. Hinnasta en tiedä, koska tällä ei ollut mitään hintaa, mitä mulle tuli. Ja tässä on sitten samanlainen markkeri kuin tämäkin. Tässä on nimikirjaimet lisäksi J ja T. Elikkä minun etunimi ja sukunimen eka kirja. Ja näitähän saa varmaan tulostettua sillä tavalla, että niissä on aika lailla mielikuvitus rajana. Mutta siinä tietenkin täytyy aina tehdä jonkunnäköinen tämmönen suunnittelutyö sen verran, että sille tulostusohjelman pitää jotenkin asetella tai tehdä se tulostettava markkeri sitten. Elikkä itse tulostaminen arvelen, että on aika simppeliä hommaa, mutta sitten täytyy sille ohjelmalle sinne ohjelmoida, että minkälainen kuva sieltä tulostetaan ulos. Kolmiulotteinen kuva, koska on 3D-tulosteista kysymys. Tämmöisiä markkereita. En tiedä kuinka kestäviä nämä on. Tietenkin en uskalla tästä lähteä niin painamaan ja kokeilemaan. Mutta varmaan näistä toisen otan itselle ainakin koekäyttöön. Ja siinä se selviää, kuinka kestävää tämä on. Tuon toisen laittaisin mielelläni vaikka tuonne kirjahyllyn sitten joidenkin muiden muistojen sekkaan sinne. Mutta tämmösiä. No sitten, kirje on... Jaha, onko täällä vielä jotain? Tarkistetaan, että täällä olisi vaikka seteleitä. Ei ole. No niin, sitten näitä kiekkoja. Nämähän aina kiinnostaa jengillä ja itselläkin kiinnostaa. Nämä on tässä aika lailla randomijärjestyksessä. Elikkä ei välttämättä siinä järjestyksessä, mitä ne on tänne ilmestynyt tänne teurastajan studiolle. Kotistudiolle niin sanotusti. Täällä on ekana, tämä taitaa olla taktikki. Joo, taktikki lukkeessa 76 grammaa. Ja tässä on uusi stämppi, Niko Rättyän stämppi, Lokseries. Ja tässä lukee Hard Tactic. Eli tämä muovi on varmaan sitten hardia. Ja stämpin tietenkin on suunnitellut itse Käntsi. Käntsillä oli ainakin nyt semmoinenkin kisa tuolla, olikohan YouTuben puolella, että jos siihen osallistui niin, ja sattui voittamaan, niin Käntsi suunnittelee sille henkilölle oman stämpin.
kannattaa käydä katsomaan sieltä Kantsin kanavalta lisää tietoja. En tiedä, onko se arvonta ollut jo, mutta ainakin se hiljattain mulla pyöri tuolla somefiilissä. Tämmönen. Sitten toinen väri. Tämä on kans Hard Tactic. Tämä oli mustalla stämpillä. Ja sitten tämä on tämmöisellä Rainbow stämpillä, sininen kiekko. Näitä mahtoi olla värejä vielä lisäksi pinkki, mutta mulla ei ollut mahdollisuutta saada kuin nämä kaksi väriä, niin mulla on sitten nämä kaksi väriä. Ja näissä mahtoi olla myös myyntirajoitus, kaksi kappaletta per henkilö. Ja jos oli myöhässä, niin sitten sai mitä sai. Mutta jees, otetaanpa täältä nämä markkerit pois ja panhan tänne taktikit tilalle. Tällä tavalla tämä kiekkoteline toimi. Tai lautasteline, ihan kummin vain. No sen mietin, että nämä on varmaan uusimpia hankintoja. Eli täällä on Opto X muovilla olevaa Kristin Tattar purea. Tämä on vielä sitä Opto X Glimmer muovia. Ja tämä on Team Series versio 1 vuosimallia 2021. Ja niin kuin te ehkä tiedättekin, niin tuo Opto X pure on itsellä se oma heittoputteri, se millä on tarkoitus heittää niitä neutraaleja heittoja, eli suoria heittoja. Ja tämä on toiminut itsellä hyvin. Tämä ei ole täysin pöytäflätti, niin kuin oli ehkä se ihan ensimmäinen versio 2020, mikä itsellä on käytössä. Tässä on ihan pikkuinen tuommoinen dome, mutta näyttäisi olevan muuten ihan pureen siipiä kaikki. Jotakin tuonta glimmeripureja mulla olikin, Opto X glimmeriä. Ne ei ihan täysin identtisiä ollut lennolta sen perus Opto X:n kanssa. Ja mulla oli täällä se perus Opto X sitten jäänyt enemmänkin päki. Mutta joo, nämä tulee ehdottomasti olemaan jonakin päivänä varmaan käyttökiekkona itsellä. Ja on sitten niinku varakappaleita niille omille Opto X pureille. No mitäs täällä sitten on? Taas on kaksi kappaletta. Ollaan varmaan menty ostorajoitusten mukaisesti. Täällä on oma lempikiekko Leopardi 3, jos puhutaan väylädrivereista. Tämä on toki Star-muovia, ja itse en heitä Star-muovia Leopardi 3, vaan heitän niitä Glow- ja Color Glow-muoveja. Ja tämä on sitä Halo-staaria, tai Haloksi sanotaan sitä semmoista muovia, jossa on tämä reuna täällä tämmöinen eri värinen ja vähän epätasainen. Ja tämä kiekon päävari on sitten on niin kuin tässä siivessä näkyvissä. Ja muutenhan nämä on valkoisia. Näissä on kummassakin stämpi. Toinen on sininen stämpi ja toinen on musta stämpi. Ja tämä oli muistaakseni tämä väri, joka näyttää niin kuin vihreältä tässä olevan. Niin tällä on joku lime tai joku vastaava tämmöinen niin kuin tarkempi värinimitys. Niin tämä limeen väri taisi olla vähän semmoinen harvinaisempi, mitä ei ainakaan siellä PG:llä ollut silloin, kun sieltä kävin ostamassa ja hakemassa, niin tämä oli heidän sanojen mukaan ainoa, mikä oli tullut tämmöisellä limeen värisellä. Niin se nyt on täällä teurastajan kokoelmissa. En tiedä sitten menneekö näistä jompikumpi testiheiton. Nämä on moldiltansa, nämä ei ole mitään kuvukkaita. Eli tässä on aika lailla samanlainen moldi kuin mitä on niissä Glow, Champion Glow ja Champion Color Glow muoveissa. Siivestä, no varmaan se siipikin on aika samanlainen, niin tästä nyt mitään eroa ainakaan huomaa äkkiseltä. Mutta en ole tosiaan sitä Star-muovina heittänyt. Ja yleensä nämä on ollut nämä Halo-muovit, mitä on teillä tullut Dessuja ja Brighteja ja tämmöisiä hommattua, niin ne on ollut heti paljon ylivakkaampia kuin joku normaali Dessu tai normaali Brightti. Mutta tästä minä en niin osaa sanoa, että tämä olisi niin kuin silmämääräisesti mitenkään ylivakkaampi. Mutta toki tykkäisin, että se Leopardi 3 olisi mieluummin vähän vakaampi kuin liian alivakkaa. No sitten on taas pari kappaletta tämmöisiä lättyjä. Nämähän on sitten Ricky Weisokin Tour Series Pro Big. Ja tässä pitäisi olla semmoinen glow-muovi, joka hohtaa lisäksi. Lukkeeko täällä mitään glowta? Ei täällä lue, mutta tämä ainakin mainosnumeroiden mukaan oli niinku glow-muovi. Tuossa näkyy olevan patenttinumero täällä kannessa. Tämä on vähän erilainen tämä moldi. Tässä on niinku
täällä reunassa tämä siipi, siinä siiven kohdalla on tämmöinen kuoppa. Ja muuten tämä kiekko, tämä on suosittu lähestymiskiekko Big, ja on tuota, pitäisi olla ylivakkaa, tässä on mikropiidi. Ja en ole tätä koskaan heittänyt, en tiedä miten tämä lentää, mutta nämä myytiin kyllä PG:ltä heti loppuun. Näissä on kummassakin tuommoinen rainbow-stämppi. Täällä on jotakin sormenjälkeä näköjään jo tullut, vaikka ei ole heitetty. Elikkä on varmaan semmoista osumaherkkää muovia selkeästi. No Star-muoviahan tämä varmasti on. Ja Glow-staria, näin sanoisin. Tämä ei ole faktatieto, vaan tämmöinen mututuntuma, jota en tarkistanut mistään. Näitä olisi pari kappaletta tullut. No sitten joo. Tämmönen Star Destroyeri. Tämä on tämmönen vihreä niin kuin minun mielestä, mutta joku varmaan sanoi, että tämäkin on joku limeen värinen, jos sitä vertaa tähän, niin värimaailma menee jo aika lähelle samaa kuin mitä oli tässäkin. Tämä on ehkä väriltä semmonen, että ei välttämättä helpoiten löydy niin kuin Suomen luonnosta. Mutta tämä on kuitenkin tämmönen kirkkaan vihreä, eli sen limeen värinen, niin tämä voi löytyäkin. Tästä katselin, että tämä ei ole mikään jyräyksilö ja tämä on jostakin marketin hyllyltä, taisin napata matkaan. Olisiko ollut jotkut alennuspäivät kysymyksessä ja tämä taisi olla ainoa, mikä siellä hyllyssä oli sitten, niin poistin sen sieltä sitten. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Ei muuta kuin kiitoksia, kun katsoit videon ja hyviä heittoja sulle. Se on moro!